we're all caught inside, wrapped up in my tattered suitcase with my pride. Excuse me. And tell your dad I'm back with a new face and I've been running wild. Tell your mom that I'm back with a bad taste that I wish I'd never tried. Wish I'd never tried. Oikealle kaartuu. Joo. Mutta sit se lähtee. Ei oo, pitää mennä. Ei vittu, päästääks me enää? Pääse kun mennään vaan. Mene. Varo. Tuli vähän torvea sit. Joo. Tuliko keskaria? En minä kattonut, mä vaan nostin käden. En tiedä kummalla puolella toi on. Mikä sen nimi oli? Ei mitään haju. Varatti hotelli. Missä se on? No tuolla jossain, mikä nimi? Ei mitään tietoa. Safari Inn, ei varmaan se. Ei kun vielä 0,8 maili. Okei. Okay. Joku innihän se oli. Joo, tossa. Portofino, toi Joo, se on. kyllä se. Tää on just tällainen, mikä me halutaankin. Kato. Missäs tässä on se? Mä voin vahtia kamoja. Joo, mä jätän kypärä tähän. Älä hetki. Löydettiin residenssi. Joo, no ihan aluksi tervetuloa Los Angelesiin ja toiseksi tervetuloa meidän matalaan majaan. Että tällainen in-tyyppisiä majataloja me nyt vähän niin kuin suostaa. Että päästään suoraan ove eteelle, jopa sisällekin mopoille jos sikseen on, mutta näistä tuntuu tällainen hyvä fiilis tällaisissa paikoissa. Täällä on tupla isot king size pedit, sitten on vähän nojatuolia, voi istua, rentoutua tässä. Löytyy kaappitilaa, laatikkotilaa ja kuule flatti TVt ja kaikki. Ei oo putkitelkkari, on joku 2 tähteä tässä vaan. 2 tähteä, ihan jumalattoman alhainen. Kyllä täällä kermaperseet, muistelen Italian reissulla. Ei meille kelvana kun 4-5 tähteä, mutta nyt 2 tähteä nyt saatiin nyt kelvata. Jos 2 tähteä on Jenkessä tää, niin mikä on sitten 4 tähteä? Tuli ihan semmoinen olo, että vittu me mennään johonkin esikaupunkiin, kun mennään moottoritietä. Kartasta kattoni. Pilvipiirteet hävis kaikki yhtäkkiä Niin. ympäri, että missä me ollaan? Kyllä. No tossa se on, Hollywood on tossa ihan nurkan takana ja tää on Burbankin kaupungin osa, tai kaupunki kai sitä on niinku itsessäänkin. Tässäkin on jotain noita studioita ja muita, mutta käydään nyt katsoa, jos löytäisi vaikka se Hollywood-kyltti ja tullaan sitten nukkumaan. Joo. Syömään ensin. Joo, Jotain se- upporasvassa Kyllä. Mahdollisimman tavalla. Lähdetään ilta-ajeluun. Ilta hämärtää. Kyllä, tien päälle taas. Joo. Tää on niin siistin näköistä. Mun mielestä tää on vähän enemmän irti kuin illalla menee. Kyllä. Valot ja kaikki. Sen näkee sitten mitä todellisuus. Katsotaan sit kun rupee gettoautoja ole ympärillä, et sit ollaan Niin. väärässä paikassa. Hei, tässä on jotain studioita, näetkö vasemmalla? Niin. Joo, Warner Bros. Studiot. Jumalauta, tässä tuli kunnon sightseeingin. Hollywood Boulevard. Joo. Madame Tuossa on toi Tussumuseo, eiku mikä? Nimenomaan. Tossa on tää kuuluisa vasemmalla tää. Joo. Chinese Theater. Joo. Nähty. Joo, check. Hard Rock Cafe. Nähty. Noniin, tässähän tää tuli. Mun mielestä paljon hienompi tyyli kokea tääkin katu. Ajaa moottoripyörällä kun kävellä tuolla niinku. Hei, tässä on Harley Davidson of Hollywood. Alright. Siihen eteen. Niin siihen suoraan parkki eteen. Luulis, et saa jättää. Pari päivän päästä ajetaan samalla lailla toi Las Vegas-trippi. Joo, nimenomaan. Se on aika hienoa. Ensin Hollywood-strippi päästä päähän tuplana ja sitten Las Vegas, baby.
Joo, mä kyllä komppaan sun sanoja siitä, että kaikki turistithan täällä käy kävelemässä, mutta harvaa jää harrikalla. Mikäs päivä nyt on? Päivä 3 nyt on jo. Joo, maanantai 23. päivä. Burbank, California. Ja tapamme mukaan suunnitelmia lennossa vaan muutettiin. Aluksi piti vaan ajaa läpi ja sanoa moro. Mutta Joo. Kivat ilta-ajelut saatiin Hollywood Boulevardille. Joo, coast to coast. Päästä päähän vedettiin tuplana. Ja nyt lähdetään sitten vihdoin sisämaahan ja aavikolle. Hakee lisää rusketusta. Joo, katsotaan minkälaiset muutokset tulee, kun on meritietä ajanut tässä. Että... En ole muistanut kysyä, että mitä sä oot tykännyt pyörästä? On se uusi kokemus. En mä lähde tuhoamaan mitään. Kaikilla pystyy ajamaan moottoripyörällä, aina moottoripyöräilyä. Mutta sanotaan, että kyllä tää vähän liian tällainen matkalehmä meikäläisen makuun on. Tai jotenkin sopii ehkä tähän California West Coast on todellakin. Että rauhallisesti tää on sellaista kunnon cruisailuajoa ja nautiskelua. No niin kuin mietit eilen Hollywood Boulevard. Niin nimenomaan. Ei parempaa pyörää siihen olisi voinut olla. Kyllä. Et sit niinku tää cruise control. Toi on jotain niinku... No sekin oli uusi kokemus. on. Autopilot vaadaan seuraavaksi. Sit voi niinku lyödä navigaattori Las Vegas autopilotista, vetää jalat tohon vaan stongalle. Meillä ei oikein tämä matka etene
täällä vuoristotiellä. Se on koko ajan pakko pysähtyä, on ihan mielettömiä maisemia. Tossa näkyy nyt niinku tonne sisämaahan, mihin kohta laskeudutaan. Tää on ihan mahdotonta. Se on pakko kohta ruveta skippaamaan vähän näitä pysähyksiä. Tippuu varmaan alle 15 lämpötilaa. Haloo? Osaako se käyttää? Markan vehi, haloo, ajoitan. No niin, pikkusen liian jyrkästi yritin ihan unkkaria tässä parkkarilla. Tämä möhkö päätti parkkeerata itsensä tällä vähän. Voimamies Antti tulee auttamaan, kun saadaan pyörä pystyyn. Välillä näinkin päin. Joo, täällä pysähtyy, tuu tälle puolelle. Täällä on noita kahvoja, tuosta saa vielä kiinni. Joo. Ootko valmis? Joo, nyt. Järpäys, joo. Nyt on Jarno. Joo. Vielä vähän ylemmäs, ei se ole vähän. Ai. Oliko se mitä meni tuohon? Ja tuohon. Et sä näe mitään jälkeen. Tuohon. Tää näkyy täällä raudas vähän. Ja sama on tää. No. Pikkasen maasto muuttui äkkiä. Tultiin vuorilta alas ja nyt lähdetään aavikkoon kohti. Niinhän se tekee, joo. 20 astetta Fahrenheitia noussut lämpötila nyt tässä varmaan 15 minuutissa. Joo, kyllä se tuntee hyvin myös. Ja vartti sitten nähtiin luntakin aika paljon. Niin. Nyt mennään sitten oikeesti autiomaahan. Joo. Hyvä jos lähdette hiekkapyörällä tonne vetää. Älä. MC-pöllytteet ois iloisia täällä. Joo. Missä on ne kaktukset mitä mä haluaisin? Kokapallot mitkä pyörii. Ne puuttuu. Tehdään valitus. Rahat takaisin. Joo. Hienon näköinen, kato tuolla niinku kumpuja ja kummun perään näitä vuoria. Hey ho, Silver, away! Bye bye! Meneehän se matka näinkin nojatuolissa. Where's my driver? Lämpötila noussut vähän. Joo. Just tuota vähän hämärtää, että rupee vähän pimeätä, on kumminkin on lämmintä, niin... Joo, tosi mukava. Nyt ei oikeesti haittaa, kun me on nähty nämä maisemat. On hauska nähdä miltä tää näyttää pimeällä. No niin, nyt muutama maili Niptoniin, ei mitään hajua mikä se on, minkälainen kaupunki se on, mutta pitäis majatalo löytää ja kyllähän niitä on tähän asti löytynyt. Välillä niissä on tilaa ja välillä ei, mutta kohta nähdään miten täällä käy. Ei mitään hajua minkä kokoinen kaupunki toi on tai kylä tai mikä lie. Tässä nämä Niptonin valot nyt on. Nipton. Welcome to Nipton. Trading closed. Hotel Nipton. Täällä jossain semmonen vacancy-kyltti. Oiskohan tää vaan joku kesäkohde? Aika pimeetä. Ja jatketaan matkaa. Tää oli Nipton. Ja sitten. Ois pitänyt sittenkin lähteä se toiseen suuntaan. Täällä ei näy mitään kaupunkeja tässä kartassa. Mennään takaisinpäin. Se mukaan on.
Niptoni ei tarjonnut oikein mitään. Sitten lähdettiin kattoo, mistä nämä valot tuli. Täällä on joku mini Las Vegas. Mikähän tää paikan nimi oli? Muistatko mikä tää paikan nimi oli? Nevada. Nevada osavaltion puolet. Prim, mä veikkaan. Joo. Tuli Welcome to Nevada, niin välittömästi. Ja me päästiin osavaltion rajan yli, niin heti tuli ensin tää valot, plus sit tuli heti kauheat asekyltit tossa, että... Kyllä. Meillä oli tarkoitus huomenna mennä Vegasiin. Nyt yhtäkkiä ollaan tuossa mini-Vegasissa. No, hyvä puoli on se, että täältä löytyy ruokaa ja varmasti majoitus. Kyllä. Tarkoitus oli alun perin joku vaatimaton inni ottaa, mutta mulle tuli semmonen hantsi, että täällä voisi olla hyviä hotellitarjouksia, kun tää kilpailee varmaan Vegasin kanssa, niin mä tsekkaan tuosta netistä äkkiä. Joo, valoja ja vilkkujuttuja. Joo, tää on vähän niinku pehmeä lasku Vegasin valohelvettiin. Tää on just tällainen, että jos sulla on tosi nopea, on pakko päästä uhkapelaamaan, mutta et ihan kerkin Vegasiin, niin tähän. Niin, säästät ehkä 40 mailia. Niin. Mites tää nyt hävistää verkko? Äsken tää kuuluu ihan hyvin. Käydään ajaa tossa, pikku lenkki. Ja sit se toiseen pommissa on se whiskypit. Joo, tehdään näin. Tehdään näin. Katsotaanko me tonne oveen eteen suoraan? Joo, mikähän tässä on systeemi, kai ne vieraat tähän ei täällä muuta parkkaria kuin tää Pim Valley Resort and Casino, niin oliko se hotellin nimi myös? Joo. Parking Karas. Onko se toi? Guest parking. Sieltähän menee silta sinne hotellille. Niin. Ajetaan sinne. Noniin, se oli tässä tää ajopäivä. No. Pakko kyllä sanoa, että aika kauhea paikka tää on. Joo, Kunnon jos on loukla. rahat vähissä, haluaa vähän niinku Vegasiin, niin voi tulla Primpsiin, mutta jos mahdollista, niin jättäkää väliin. Kyllä. Sen verran Siis sanotaan, että jos tulee vaan nukkumaan. Ei no sitäkään, ei kyllä mitään. Jopa pyyhkeet haisi tupakalle. Mä sanoisin siis tupakkaa, se oli jotain, se oli hyvin helvetti. Siellä sai varmaan huoneessa. Eiku oli se non-smoking room. Ei se aina ollut. Se oli passive smoking. Boksista päätellen Passive se. smoking room. Niin. Sekin näyttää maisemat vähän erilaiset nyt valoisalta kuin eilen illalla, kun tultiin illalla, kun katsottiin tuolta. Mikäs oliko se 10 mailia kuitenkin tonne päin, ja näytti, että olisi ollut niinku... Ei oltu varma, että onko tää nyt Vegas vai mikä, kun hirveästi valoja näkyy, mutta ei pitäisi vielä Vegasin olla. Ja nyt kun on valoja kattoo, niin tähän on aika kulahtaneen näköinen. Niin, no tää on tämmönen leftover Las Vegas. Tänne varmaan tultu kaikki vanhat pelikoneet ja Joo. henkilökunta. Nimenomaan teki henkilökunta. Tää on niinku farmisarja tai mikäli divari onkaan. Oli niin kulahtaneen olosta porukkaa kyllä eilen tuolla, kun käytiin vielä pyörähtämässä. Niin... No pointti on se, että hotellihuone ei ollut edes halvin, mikä otettiin, niin maksoi 39 alaa meiltä kahdelta. Niin. Että kyllä sillä hinnalla nukkuu. Pistetään navigaattoriin osoite ja ajetaan pikkupätkä historiallista Route 66. Ja ei me sen perään nyt erityisesti olla, mutta pitäähän se käydä tsekkaamassa, kun täällä asti ollut. Tuosta tulee Bonneville mieleen. Joo. Lähdetäänkö siellä käymään? Kyllä mun mielestä vois vähän suola-aurinkoa käydä. Taas kun katsoo eteenpäin, niin katsoo, että se rappi on ihan just. Sinne on vielä muutama maili. Tultiinko me eilen tuolta päin just? Eilen, täältä me tultiin. Joo. Tuolla ylhäällä missä rappi on. Joo. Sieltä me katsottiin tänne päin, että vittu, onks toi mukaan Vegas? Mä veikkaan, että tänä illalla kun tullaan Vegasiin, niin todetaan varmaan, että joo, eihän se nyt ollut lähelläkään. Kyllä. Suoraksi tieks yllättävän mukavaa ja hyvät maisemat. Joo. Mut siis sanotaanko niin, että mä mieluummin tykkään ajaa tuollaista suoraan tuolla pikku tällä tiellä, mihin me nyt mennään tällaisen pienemmällä. Toi kylä on 10 mailin päässä, mikä näkyy tuolla. Illalla oli täysin pimeetä, mutta tuo hohti valkeita tuolla kuin meidän pelastus, kun etittiin motellia. Ja meitä ei toista aavikkoa tossa. Niin. Mut nyt tuntuu, että miten toi voi olla 10 mailin päässä, kun tohon vaan toi suora tie menee. Niin. Jumalauta. Siinä on 16 kilometriä niinku näkyvyyttä, tai siis pitemmällekin, mutta nyt näkee niinku todellisuudessa, että miten paljon se on. Joo. Uskomaton.
Et muutenkin nähdään nyt nämä eiliset neighborhoodit, missä ajettiin umpipimeessä. Se oli niinku siistiä ajaa pimeässä tuo. Kyllä nyt kun taas näkee tän, niin no niin, hyvät naiset ja herrat. Nipton. Ei se T-merkki, vaan se kuuluisa kaupunki, mikä on kartassa oikein isolla merkattu, missä luulisi löytyvän motelli yöllä, mutta ei löytynyt. Tää vaan oikein hidastaa, että ihaillaan tätä paikkaa. Joo. Tää on tossa joku kyltti tai joku historic town tai joku villilännen kylä. Kurvataanko pihan kautta oikein? Hotel ei oo Hilton, vaan Nipton. It's cool Joo. inside. Hotel Nipton se lukee kyllä. Kyllä. Open. On täällä nyt kaupat auki. Sori, me ei osta mitään. Ei tää hirveesti isompi näin päivänvalossakaan. Oikeastaan tää oli nätimpi yöllä. Ei se mitään. Sitten taas jatketaan aavikolla. Pikku stoppi hellettä pakoon. Arizonassa ollaan pikkusen matkaa ajettu menossa kohti Route 66. Tässä on jotenkin aika stereotypia näköala. Amerikkalaisia rekkoja, vuoristoa ja erämaata. Lämpö on varmaan joku 33-35. Itse asiassa tähän rupeaa jo tottumaan, ei silleen Tietysti kun joi kylmää kokista litran varmaan tuossa syödessä, niin vähän viilenti mukavasti. Eiköhän lähde jatkaa matkaa. No niin, käydään vetää pieni luuppi 66. Käydäs vilkaseen. Minkä näköinen se nyt onko se kaiken se hässeli arvosta? What's all the fuss? Exactly. Tästä mennään jo. Joo. Riittää näitä Route 66 ties mitä turistikuppiloita ja Joo. Kärhämää ja Krääsää ja toi hotelli olisi ollut kyllä ihan hieno. Joo, onkohan liekka auki oikeesti? Mä näin sen äsken, mä näin okapallon. Se oli taas yksi mitä mä halusin tällä reissulla nähdä. Tuolla on lisää, joo. Fuck yeah. Okapallo, check. Okapalloja. Nyt on nekin nähty. Joo, mä haluan lisää. Se oli hyvä näköinen, kun meni äsken 3 peräkkäin tuossa tien vieressä. Isompi ja sitten pienempi tuli perässä. Nyt kun on kaikki kamerat tulilla, niin nyt niille tuli ujous. Highway 66, going at 66 miles per hour. Oh yeah. Mitä kliseistä toi? Tää on ilmeisesti vähän hyväkuntoisempi osuus, vaikka tääkin oli merkattu, että Historic Niin. 66. Mä oletin, että olisi ollut vähän pienempää tietä. Täällä on turistitietä ja... Joo, mutta se mikä eilen nähtiin, niin se oli niinku puolet kapeampi. Niin, nimenomaan kyllä. Mä oon siis semmoista ottanut. Varmaan sitäkin löytyy. Mutta hienonäköistä maisemaa ja muuta. Ei tässä mitään sinänsä erikoista muuta kuin turistikojuja joka puolella. Niin. Katsotaan nyt miten kauan jaksetaan tää huristella, jos ei mitään löydy, kun kuitenkin jonkinnäköinen tavoite, jos tänään Las Vegasiin mennään ja me ajetaan koko ajan poispäin siitä. Mutta olemme ajaneet nyt Route 66. Tuosta voi navigaattorista katsoa Route 66, Speed 66. Joo. Miltäs näyttää? Mitä kiva. 66 näyttiin 66 ja on ihan kiva oloinen vanha gas stationi tässä, mutta kyllä mä nyt rohkaisin sanoa, että et niinku tie ei oo siis Oho, tuolle sama. pyörä meinas. Eikö tuo tää Harrikan Se menee siihen lukitsuseen. Mitäs voi sanoa? Niin, tää tie siis on isompi mitä me jättiin eilen illalla. Vähän niinku odottaisin, että tää 66 olisi ollut samanlainen NS-pikkutie, mitä me ajettiin just siinä auringonlaskussa tässä. Se erämaan läpi. Aivan. Että tää on niinku tällainen iso NS... Tää on voi sanoa museotie. Niin. Ja sitten tähän tien varteen on näitä tietysti tehty näitä turistipaikkoja. Ihan mukavaa tässä on katsoa kaikkea tämmöstä niinku elokuvistakin tuttua vanhaa kylttiä ja muuta on tässä. Kun on old school meininki. Joo, kyllä.
Katsotaan tämä ja lähdetään katsoa sitten se Uber-kämi. Joo, no kun sinnekin etäisyyttä on niin verran vielä. Onhan se. Nyt rupeaa olla tää iltapäivän viileys jo tässä melkein. Tuuli tulee täällä. Niin. Mukava tää vilvottaa. Onneksi tuli nyt laittaa aurinkorasvaa käsinkin. Joo. Laitat sä? Tässä olisi vähän lutrata tässä. Mutta eihän se poltoisi tuulessaan auringossa. Ei tietenkään. Tuuli viilentää. Ei, niin. Joo. Mutta käydään nyt vähän kiertää ja lähdetään sitten takas tien päälle. Voidaan sanoa, että on ainakin käyty. Kyllä. Käy suutele kuusku tosta. Joo, mä menen etsiin. Onko tuolla asuntoautossa niin polkupyörät tuolla takana kiinni? Taitaa olla joo, nää ajetaan kuntointoilijoita, kato Green Power ja kaikkea. Joo. Joo, siis ihan oikein sä näet, että kyllä tää niinku oli polkupyörät. Et tosin tää polkupyörä teline on vähän eri, mihin me ollaan totuttu. Kai se on maan tavallaan, että jokainen omalla tavallaan. Joo, siinä oli pariskunta ajamassa sitä kahdestaan. Kuulemma just mahtuvat tuohon Vegasista tulossa. Kysymys ei kuulu, että millä ne menikö ne polkupyörällä sinne Vegasiin ja näillä on tulossa pois, vai mitenkään on upgradeannut? Missäs meidän support vehicle? Ai tässä? Se on rakkaudella ja huolella ylläpidetty. Joo, kuski kuoli jo. se on kuollut ja kuopattu jo joku aika sitten. Mihin nyt? Padolle. Pado. Damn! Excuse me. Excuse me. Tuolla on Happy Ending Bar and Restaurant. Vasemmalla. All men must die lukee sinne päällä. No Happy Ending. Jollekin ihmiselle aina